No niin, oikein hyvää sunnuntaipäivää. Jumalan armoa ja rauhaa kaikille, myös minunkin puolesta. Mukavaa on nähdä teitä kaikkia täällä tänään. Ja huomasinkin, että jotenkin uusia kasvoakin näen täällä. Eli olette minunkin puolesta sydämestä tervetulleita jokainen tänään tähän tilaisuuteen. Niin kuin tuossa tuli ilmiö, niin meillä tuossa viime viikolla ja toissa viikollakin ollaan sairasteltu aika pitkään, mutta ihme kyllä, minä säästyin tuolta koko tautikierteeltä niin sanotusti. Vaikka vanhimmalla päivällä oli keuhkokuume ja hän on vieläkin toipilaana. Ja kiitos niistä esirukouksista, joita seurakuntana olette kantaneet meitä. Niissä on ollut voimaa, nimittäin en sairastunut. Mutta älkää lakatko rukoilemasta. On vielä mahdollista kuitenkin. Nyt ollaan helmikuun toisessa päivässä ja kevättä kohti ollaan aikavauhtia menossa. Kohta saadaan sitten nauttia kevään lämmöstä, toivottavasti pian. Ja meillä alkaa huomenna rukous- ja paastoviikko. Ja oikeastaan haastankin meistä jokaista tulemaan rukoilemaan ja paastoamaan, mikäli pystyt paastoamaan, niin osallistumaan tähän yhteiseen rukoukseen. Ja se, miksi me paastotaan ja rukoillaan, niin se tehdään sen takia, että Jumala osoittaisi tahtonsa ja tiensä tämän seurakunnan keskellä. Ja se, että tämän seurakunnan näky selkeytyisi, eli se näky, mihin Jumala haluaa viedä tätä seurakuntaa. Se näky ei tarkoita sitä, että se olisi joku sellainen asia, mitä joku täältä sanoo täällä edestä tai vanhimmistot tuolla keskustelee keskenään, vaan se näky on meidän kaikkien, se on koko seurakunnan yhteinen. Ja se tarkoittaa sitä, että me yhdessä seurakuntana mennään sitä kohti, mihin Jumala tahtoo viedä tätä seurakuntaa tässä paikassa ja tässä ajassa. Sanalaskut sanoo 29.18, että siellä missä näkyä ei ole, siellä kansa käy kurittomaksi. Ja kun meillä on selkeä päämäärä, niin se antaa myös selkeän tien viitan sinne, mihin päin me kuljetaan ja lähdetään kulkemaan. Me ei myöskään etsitä mitään uutta asiaa, vaan se näky pohjautuu siihen, mikä meille on annettu Raamatussa. Se on annettu jokaiselle seurakunnalle. Sama yksi tehtävä ja näky, joka pohjautuu sinne Matteuksen evankeliumin 28, 19 eteenpäin. Mä luen sen täällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Tämä on se pohja, jonka ympärille se rakennetaan. Seurakunnan tehtävä rakentuu. Mutta se, kuinka me toteutetaan tätä ja mikä se meidän ensimmäinen etappi on tässä hommassa, niin sitä me rukoillaan nyt tässä näin. Että me saataisiin olla se seurakunta, joka toteuttaa Jumalan tahtoa tässä paikassa ja tässä ajassa. Ihan lyhyesti halusin vaan tämän jättää nyt ennen kuin aloitetaan tässä tämä rukous- ja paastoviikko. Me ollaan tässä viime aikoina veljen kanssa vähän suunniteltu seurakunnan opetuksia ja ollaan sitten ajateltu ja päätty siihen, että otamme tämän kevään sellaisia teemakuukausia, joka ei tarkoita sitä, että välttämättä jokaisessa kokouksessa käsiteltäisiin samaa asiaa tai samaa teemaa. Koska meillä on tapana kuitenkin ollut, että me pyydetään aina vierailevia puhujia ainakin kerran kuussa. Ja siinä mielessä vapaus vallitkoon, että aina kun sitten joku tänne tulee, niin luotamme siihen, että hänellä on sitten kuitenkin meille jotakin sanottavaa, jonka on sitten saanut tälle seurakunnalle. Ja tämän kuukauden teemaksi on valikoinut sellainen aihe kuin uskollinen taloudenhoito. Tästä on tullut ihan seurakuntalaisiltakin toiveita, että välillä voisi käydä vähän opetusta taloudenhoidosta ja mitä Raamattu puhuu esimerkiksi uhraamisesta tai kymmenyksistä. Ja kun mä mietin tätä aihetta, niin tämä oli kyllä aika iso ja ei tätä pysty joutuu näin pienen osan vaan tuomaan tässä ajassa. Ja kun mä mietin tätä aihetta, niin mulle itselle nousi mieleen psalmi
joka löytyy luvusta 24 ja jakeesta 1. Mä luen sen tähän alkuun, jonka jälkeen sitten vielä rukoillaan lyhyesti. Ja oikeastaan tämä on se koko tämän mun ajatuksen ydin, mihin tämä koko homma perustuu. Eli psalmi 24.1. Tämä on lyhyt ja ytimekäs. Siellä sanotaan tällä tavalla. Herran on maa ja kaikki, mitä siinä on. Maan piiri ja ne, jotka siinä asuvat. Rukoillaan. Kiitos Herra sinun sanastasi. Me kiitetään siitä, että olet lähettänyt sanasi meille, Herra. Ja kiitos, että sinun sanasi saa ja onkin tänäänkin meille se ravinto, Herra. Se on se, joka ohjaa meitä, Herra. Kiitos Herra siitä, että se voi tänään rohkaista meitä. Kiitos Herra siitä, että sinä siunaat jokaisen kuulijan, Herra. Jokaisen, joka on tänään tullut tänään paikalle kuulemaan, Herra, sinun sanasi. Ja saakoon tämäkin kokous olla sellainen kokous, että täällä, kun me lähdemme tuohon arkeen, niin täältä saataisiin oikein semmoista voimaa ja oikein sellaista niin kuin johdatusta, Herra, niin että sinä, Herra, täytät meitä. Sinä, Herra, täytät meitä jokaista sinun pyhällä hengellä, rakkaudella, tulella ja voimalla. Kiitos, Herra, että saan jättää vielä tämän lopputilaisuuden sinulle, Herra. Johda sinä haluamallisella tavalla tätä eteenpäin. Tätä me rukoillaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Eli aiheena oli uskollinen taloudenhoito. Ja tämä on aika laaja aihe. Ja yleensä kun tästä aletaan puhumaan, niin tämä on vähän semmoinen, että tästä saadaan ihan pikkasen vähän vierastaa. Kun se on valitettavaa, että jossakin yhteyksissä tästä on saadettu puhua vähän siihen tyyliin, että yritetään tehdä vähän kauppaa Jumalan kanssa. Joka sitten taas ei ole oikein ihan sellaista kristillistä, vaan enemmänkin se on Jumalan sanan väärinkäyttämistä omiin tarkoituksiin. Ja siitä on varmaan vähän tullutkin sellainen pelko, että hirveästi ei puhuta sitten hengellisissä yhteyksissä oikeastaan rahasta sitten laisinkaan, ettei kellekään tule sellaista mieltä, että tässä olisi vähän semmoista rahastuksen makua tai jotain muuta vastaavaa, että Jumalan sana maksaisi jotakin. No eihän se maksa mitään, se on ilmasta kaikille. Mutta mä uskon, että tästä myös tekee aran hieman tämä meidän perinteinen suomalainen kulttuurikin, jossa ei paljon puhella ja kysytä kenenkään palkasta eikä näin poispäin. Ja senkään takia ei varmaan tällaista aiheesta ole hirveästi puhuttu. Ja voihan sillä ajatuksella olla takana se, että minun yksityiseni, minun asiani, miten rahani käytät, joka on ihan täysin totta. Se on jokaisen henkilökohtainen asia. Ja jokainen on vastuussa omasta taloudenhoidosta. Mutta mun tarkoituksena tänään onkin vaan ihan meitä herättää pohtimaan, että mitä me ylipäätänsä ajatellaan niin kuin taloudenhoitajuudesta. Ja miettimään sitä näkökulmaa, että mitä tarkoittaa se sana, että kaikki on Herran maan piiri ja ne, jotka siinä asuvat. Tällaisella niin kuin ajatuksella halusin lähteä tähän ja lähdenkin liikenteeseen kysymykseen siitä, että mikä on taloudenhoitaja? No, taloudenhoitaja on sellainen, kenelle on uskottu jotakin toisen omaisuutta huolettavakseen. Joku uskoo jollekin ehkä talon hoidettavakseen, mitä vaan, omaisuutta, varallisuutta. Eli taloudenhoitaja on henkilö, jolle on siis uskottu toisen omaisuus huolettavaksi. Mitä on sitten kristillinen taloudenhoito? Se on se sama asia kuin edellä mainittu, mutta se on huolehtimista siitä, mitä Jumala on kullekin meistä uskonut. Ja oikeastaan tämä koskee koko meidän elämää, jokaista elämän osa-aluetta. Jos me katsotaan Raamattua, eihän sieltä alusta asti, niin siellä Jumala jätti meille huolettavakseen jotakin hänen omistamaansa. Nimittäin siellä sanotaan, että viljelkää ja varjelkaa maata. Eli hän uskoi meille jotakin omistamaansa meidän haltuumme. Ja koko tämän niin kuin kristillisen taloudenhoidon ydinajatus on se, että kaikki mitä meillä on Herran ja Herran antamaa meille. Ja näin me olemme Herran omaisuuden taloudenhoitajia yksinkertaisesti. No, kyllähän se myös vähän myös vastuuttaa meitä, että kuinka me sitten hoidetaan meille uskottuja asioita. On se sitten aika, tehtävät, varat, kaikki. Ei ole ihan pieni tehtävä. Ja yksi asia, jossa Raamatussa puhutaan paljon, niin on raha- ja taloudenhoitoon liittyvät asiat. Ajatelkaa, että Raamatusta löytyy raha- ja taloudenhoitoon liittyvää jaetta jopa 2350 kappaletta. Se on aika paljon.
Ja yleensä on niin, että silloin kun Raamatussa puhutaan jostakin asiasta paljon, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että sillä halutaan sanoa jotakin tärkeää meille. Ja mitä se tärkeää voisi olla? Niitä, että älkää antako sen hallita itseään. Billy Graham on aikaan sanonut, että jos ihminen saa asenteensa rahaa kohtaan oikeaksi, suoristaa se melkein kaikki muutkin hänen elämänsä alueet. Ja mä uskon, että tämä pitää ihan paikkansa. Ja yksi sellainen yleinen kysymys, jonka kuulen useasti kysyttävänkin, että tulisiko meidän maksaa kymmenyksiä, kun Uusi testamentti ei suoranaisesti kehota siihen, vai oliko se tarkoitettu vain israelaisille? Mä olen sitä mieltä, että tämä kysymys on ehkä väärin muotoiltu meidän aikaamme. Mutta ihan tähän aluksi, niin katsotaan vähän, että mitä Raamattu puhuu kymmenyksistä. Mitä se tarkoittaa niin kuin ihan oikeasti? Ja mihin niitä niin kuin käytettiin ja tarvittiin? Eli Vanhassa testamentissa paljon puhutaan kymmenyksistä, joka yksinkertaisesti tarkoitti 10% sitten tulosta, omaisuudesta tai miten sen haluaakaan sitten sanoa. Mutta joka tapauksessa 10% oli niin sanotusti takaisin Jumalalle antamista siitä siunauksesta, jonka hän oli suonut. No kun me katsotaan sen Mooseksen aikaa hetken, jolloin kansa vapautettiin Egyptistä ja Moosekselle annettiin laki Siinain vuorella. Siellä tulikin semmoinen ihan pieni lakikirja, missä oli tosi vähän lakeja annettu. No ei tullut, niitä tuli tosi paljon. Ja sieltähän me nähdään, että siellä Mooseksen laissa annettiin myös käsky maksaa sitten kymmenykset leeviläisille. No miten ne leeviläiset liittyi sitten tähän? Se liittyi siihen israelaisten perintöosaan. Nimittäin leeviläiset erotettiin pappistoimiin, eikä heille annettu samanlaista perintöosaa kuin näille 11 muulle, vaan ne kymmenykset käytettiin leeviläisten eli temppelipapiston elatukseen. Ja vaikka nämä kymmenykset tulivat leeviläisten elantoon, niin yksi mielenkiintoinen oli se asia, minkä itse kanssa löysin tuolta, että kokonaisuudessa hekään eivät itselleen niitä saaneet. Nimittäin Jumala antoi heille myös ohjeet. 4. Mooseksen kirjassa 18.26 eteenpäin siellä sanotaan, että kun otatte israelaisilta kymmenykset, jotka minä olen antanut teidän perintöosaksenne, niin erottakaa niistä Herralle kuuluva osa, kymmenykset kymmenyksistä. Ja oli aika mielenkiintoista huomaa, että ne kymmenykset ei mennytkään kokonaisuudessaan vaan näille leeviläisille elantoa varten, vaan hekin erottivat osan siitä Herralle. Ja sillä erotetulla osalla pidettiinkin huoli sitten siitä, että Jumalan huoneesta ei puuttunut mitään. Eli kymmenyksille ylläpidettiin leeviläisten elantoa, mutta myös Herran temppeliä, jotta Herran temppelissä olisi kaikki tarvittava. Ja kyllähän tämä aika loogista sinänsä on, että sillä pidettiin sitten huolta siitä, että se Jumalan palvelus toimii ja se pyöri eteenpäin. Ja ihan järkeen käypää minun mielestä. No sitten mietitään sitä, että oliko tämä antaminen sitten vaan Mooseksen lain mukaan tullut käytäntö. No näin monesti sanotaan ja kuulen sanottavan, mutta Raamatun mukaan tästä löytyy jo pikkasen aikaisemminkin niin kuin esimerkkiä. Nimittäin Abraham, eli ennen Moosesta jo, antoi kymmenykset Herralle. Siellä on tilanne ensimmäisen Mooseksen kirjassa 14 ja 17 eteenpäin, kun Abraham oli käynyt siellä sotamatkalla ja sitten voitettuaan, siellä sanotaan tällä tavalla, että kun Abraham oli paluumatkalla voitettuaan Gaderola Omerin ja hänen kanssaan ole kuninkaat. Nämä on tosi vaikeita nämä nimet, en osaa yhtään lausua näitä, mutta kuitenkin. Sodoman kuningas lähti häntä vastaan Saven laaksoon, eli kuninkaan laaksoon. Melkkisedek Saalemin kuningas toi sinne leipää ja viiniä. Hän oli korkeimman Jumalan pappi, ja hän siunasi Abrahamin sanoen, siunatkoon Abrahamia Jumalan korkein taivaan ja maan hallitsija. Siunattu olkoon Jumala korkein, joka luovutti vihollisesi sinun käsisi. Ja Abraham antoi Melkkisedekille kymmenykset kaikesta. Sodoman kuningas sanoi Abrahamille, anna minulle ihmiset, mutta pidä sinä omaisuus. Abraham vastasi Sodoman kuninkaalle, minä nostan käteni Herran, Jumalan, korkeimman taivaan ja maan hallitsijan puoleen ja vannon, en totisesti ota mitään, mikä kuuluu sinulle. En edes langan pätkää tai kengän nauhaa, että et sanoisi, minä olen tehnyt Abrahamista rikkaan. Melkisedekistä sanottiin, että hän oli korkeimman Jumalan pappi. Ja mielenkiintoista teki se, että Abraham näki oikeaksi antaa hänelle osansa, niin sanotusti Herralle. Ja hän vielä jatkoi sanomalla, että en ota mitään sinulle kuuluvaa. Ja näyttää siltä, että tätä pidettiin ihan itsestään selvänä asiana.
Jos kun me mennään eteenpäin, sama käytäntö jatkuu Jaakobilla, eli Abrahamin pojanpoika. 1. Mooses 28:20. Siellä sanotaan tällä tavalla, että sitten Jaakob antoi lupauksen sanoen, jos Jumala on minun kanssani ja varilee minut tällä tiellä, jota kuljen, ja antaa minulle leipää syötäväksi ja vaatetta päälle pantavaksi, niin että saan palata rauhassa isäni kotiin, on Herra oleva minun Jumalani, ja tämä kivi, jonka olen asettanut patsaaksi, on oleva Jumalan huone, ja kaikesta, mitä minulle suot, minä annan sinulle 10 ykset. Näyttää siltä, että tuo oli oikein näköjään hyväksi koettu tapa ja vähän semmoinen vakiintunut tapa, joka sitten vähän siirtyy isältä pojalle. Ja näyttää siltä, että tämä käytäntö oli vain voimassa paljon ennen Moosesta. Mutta koko tämän jutun ydin oli se, että he olivat ymmärtäneet ja omaksuneet jotain tärkeää, nimittäin sen kokonaiskuvan maailman kaikkeudesta ja sen luojasta. Jumala oli ja on kaiken omistaja, eli kaikki oli kuitenkin Jumalasta lähtöisin, ja kaikki on Jumalan. Niin koko maa kuin sen asukkaatkin. Hakkai 2:8 siellä sanotaan, minun on hopea, minun on kulta, sanoo Herra Sebaot. Ja mä uskon, että tällaisella sydämen asenteella oli ihmeellinen siunaus heidän elämässään. Sillä Herra oli siunannut heitä runsaasti ja pitänyt heistä huolen. Mikä sitten näkyy siellä heidän elämässään, kun me luemme ja tutkimme tuota koko kirjaa ja katsomme heidän elämäänsä siellä. Mutta on väärin ajatella, että annan siksi, jotta saisin enemmän. Mä uskon, että silloin se siunaus olisi todellakin päinvastainen. Raamattu sanoo, että on autuampi antaa kuin ottaa, mutta oikeista motiiveista. Oikeista motiiveista, se on tärkeää muistaa. Eli 10 oli tuotu Herralle jo ennen Mooseksen lakia. Ja mitä se kertoo? Mun mielestä se kertoo ennen kaikkea sitä, että sillä tunnustettiin Jumalan kaikkivaltius kaiken omistajana ja antajana, maailman luojana. Vai mitä ajattelette itse? No sitten Raamattu, kun mennään eteenpäin, Raamattu puhuu uhrilahjoista. Mitä ne on sitten? Useat teistä tietääkin, että ennen uhrattiin eläimiä temppelitoimituksessa ennen kaikkea syntien anteeksi saamiseksi. Mutta onneksi tämä on jo kumottu Jeesuksessa, sillä hän oli täydellinen ja kertakaikkinen uhri meidän jokaisen vuoksi, joten me emme enää tarvitse eläinuhreja. Mutta Raamattu puhuu myös toisenlaista uhraamista, nimittäin kun sitä ensimmäistä niin sanotusti temppeliä eli ilmestysmajaa alettiin rakentamaan, niin kuinka se kävi? Esimerkiksi 2. Mooseksen kirja 36:2. Luen tästä pätkän. Mooses kutsui Besalelin ja Oholiabin sekä kaikki taitajat, joille Herra oli antanut viisauden, kaikki joiden sydän kehotti heitä ryhtymään työhön. He ottivat Moosekselta kaikki lahjat, jotka israelaiset olivat tuoneet pyhäkköpalveluksessa tarvittavien esineiden valmistamista varten. Israelaiset toivat joka aamu hänelle lisää vapaaehtoisia lahjoja. Silloin kaikki taitajat, jotka tekivät kaikenlaista työtä pyhäkköä varten, tulivat Mooseksen luo kukin siitä työstä, jota oli tekemässä, ja sanoivat, kansa tuo enemmän kuin tarvitaan sen työn suorittamiseksi, jonka Herra on käskenyt tehdä. Eli kansa uhrasi tuolla erikseen temppelin rakentamista varten. Ja sitä tuli aika paljon sieltä, niin että tuli oikein liikaa. Mutta mä uskon, että he olivat myös ottaneet omakseen tuon ajatuksen ja temppelin siinä, että he halusivat sen temppelin saada ja kantoi oman vastuunsa siitä. On myös hyvä erottaa, että tässä kohtaa Raamattua, niin tämä oli erikseen oleva lahja 10 lisäksi. Ja koko tämän 10 ajatelman pohja nousee kuitenkin täältä Raamatun ilmoittamasta Jumalasta kaiken luojana. Se, mitä meillä on Jumalalta tullut, ja se on Jumalan omaa silloinkin, kun se on meillä, kun se on meidän hallussa. Ja se, mitä Jumala on uskonut meille, niin se on meidän vastuullamme hoitaa uskollisesti. Tämä toimii ihan jokaisella elämän eri alueella. Niin kuin Psalmi 24:1 sanoi, että Herran on maa ja kaikki mitä siinä on, maan piiriä ne, jotka siinä asuvat. No nyt nopeasti, kun mä käytiin ihan nopeasti läpi, että mitä tuo 10 tarkoitti uhraaminen vanhan testamentin aikaan, niin miten, nyt päästään siihen niin kohtaan, miten meidän pitäisi Uuden testamentin valossa tulkita ja suhtautua tähän? Jeesus tuli ja täytti lain.
Onko kaikki samaa mieltä? Se on totta. Jeesus tuli ja täytti lain. Eikä Uudessa testamentissa varsinaisesti kehoteta kymmenyksiä uhraamaan, mutta itse asiassa, niin kuin siellä veli huusikin jo, että ei siellä kumotakaan sitä. En näe missään, en löytänyt, yritin etsiä. En löytänyt sitä kohtaa, missä olisi kumottu. Eräs kohta, jossa Jeesus itse mainitsee ohimennen kymmenyksistä, löytyy sieltä Matteuksen evankeliumista 23:23. Siellä sanotaan tällä tavalla. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te tekopyhät. Te annatte kymmenykset mintusta, tilleestä ja kuminasta, mutta laiminlyötte sen, mikä laissa on tärkeämpää. Oikeuden, laupeuden ja uskollisuuden. Näitä teidän pitäisi noudattaa, lyömättä laimin noita muitakaan. Ei Jeesus varsinaisesti kumo tässä kymmenysten antamista, vaan korostaa enemmänkin sitä oikeudenmukaisuutta ja laupeutta ja uskollisuutta. Mutta sitten toteaa lopuksi, että ei laiminlyödä myös muitakaan edellä mainittua. No, Uusi testamentti ei myöskään suoranaisesti antanut mitään tiettyä ohjetta, lakia tai käskyä siitä, tulisiko antaa tai paljonko tulisi antaa, jos tulisi antaa Jumalan valtakunnan työ hyväksi. Siellä ei mitään sellaista sanota, mutta mä sanoisin, että tärkein on se, että jos annat, niin anna se iloisen mieli. Anna se oikeista motiiveista. Omasta antaminen on aina vapaaehtoista. Ja oikeastaan se on aina ihmisen ja Jumalan välinen asia, miten suhtaudut antamiseen. Mutta niin kuin aikaisemmin mainitsin, että on autuampi antaa kuin ottaa, ja siihen liittyy kuitenkin siunaus ja salaisuus. Ensinnäkin se vie meitä lähemmäksi Jumalaa, koska se laittaa sydämemme kääntymään Jumalan puoleen. Ja toiseksi se kasvattaa meidän luonnetta Kristuksen mielen mukaiseen ajatteluun ja asenteeseen. Se on vaan valitettavaa, että yksi mittari meidän elämämme Herrasta on raha, joka on hyvä renki, mutta huono isäntä. Se vaan valitettavasti on niin. Yksi merkittävä asia, joka myös erottaa meidät vanhan testamentin ihmistä, on Pyhä Henki, joka on annettu meille tähän aikaan. Lähtökohtaisesti rakkaus Kristukseen tulisi vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä. Ja ennen kaikkea meidän tulisi olla kuulija sille Pyhälle Hengelle. 1. Korintalaiskirja 6:19 sanotaan, että vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, hänen, joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta. Te ette ole itsenne omat, teidät on kalliilla hinnalla ostettu. Kirkastakaa siis Jumalan ruumiissanne. Välillä on vähän huvittavaa omasta mielestäni se, että jos Jumala on antanut poikansa meidän edestä ja maksanut kalliin hinnan mahdollistaen meille ikuisen elämän, niin sitten me väitellään siitä, että tulisiko uuden liiton aikana antaa 10% omastamme Jumalan valtakunnan hyväksi vai ei. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin mielestäni tämä kysymys, täytyykö tai pitäisikö meidän antaa, on väärä lähtökohta koko tälle kysymykselle. Ei tietenkään meidän täydy. Ei täydy. Vaan rakkaus Kristukseen pitäisi synnyttää meissä tekoja myös antamisen suhteen. Ja nyt on hyvä muistaa se, että ei tällä ole mitään tekemistä meidän kenenkään pelastuksemme kanssa. Tämä ei ole pelastuskysymys. Vaikka et ikinä antaisi mihinkään mitään, niin en usko, että taivaspaikkaa vie, vaan usko Jeesuksen pelastaa meidät. Ei kaikki pystyisi antamaan, eikä sitä odotetakaan. Mutta mun tarkoitus on ainoastaan herätellä ajattelemaan niitä meidän omia prioriteetteja elämässämme. Ja ennen kaikkea aina puhun itselleni, kun tämä syntiin langennut ihminen on tässä aika lähellä. Se on ihan tässä itsessäni heti. Ja se muistuisi siitä, että onko Jeesus meidän jokaisella elämän alueella Herra? Onko meidän henkilökohtainen ajatus se, että kaikki on Herralta saatu ja kaikki on Herran. Ja me vaan hoidetaan sitä taloudenhoitajan virkaa siitä, mitä meille on uskottu. Niin kuin alussa mainitsin psalmi 24:1, Herran on maa ja kaikki, mitä siinä on, sen maan piiri ja asukkaat. Kristillisen taloudenhoito perustuu mielestäni tämän ajatuksen ympärille. Ja tiedättekö, että ei Jumala todellisuudessa halua meiltä mitään.
mitä me ollaan ansaittu tai saavutettu. Ei Jumala halua meiltä mitään, mitä me ollaan ansaittu tai saavutettu. Tiedättekö, mitä Jumala haluaa? Jumala haluaa meidän sydämemme 100%, ei 10%, vaan 100% meidän sydämemme. Kaikki se, mitä me tehdään, se pitäisi nousta rakkaudesta Kristukseen. Ei sen takia, että meidän täytyy tehdä jotakin, vaan siitä, että se tulee siitä rakkaudesta, jolla Jumala rakasti ensin meitä. Siitä, että Jumala rakasti meitä niin paljon, että meillä jokaisella olisi iankaikkinen elämä. Jumala tahtoo 100% meidän sydämemme. Ja tämän haluan jättää meille tähän päivään. Saakoon tämä sana herätellä meitä ennen kaikkea siitä, että me saataisiin antaa Jumalalle valtuudet meidän jokaisella elämän osa-alueella. Ainahan se ei ole helppoa. Mutta meillä on lupa pyytää Jumalalta voimaa siihen. Jumala antaa meille siihen. Tämän koko puheen pointti on se, että muistakaa, että Jumala haluaa 100% sydämen. Ei meidän varoja tai mitään muuta. Kaikki lähtee henkilökohtaisesta suhteesta Kristukseen. Se on kaiken alku ja loppu. Näillä sanoilla käymme nyt ehtoollispöytään ja